Tervetuloa Suomeksi podiin, podcast, jossa me joka toinen torstai puhumme suomesta ja suomen kielestä meidän suomenruotsalaisesta näkökulmasta. Ja samalla saamme vähän suomen kielen harjoittelua. Minä olen Johanna, eli Joey. Ja mä oon Gabriella, eli Gabi. Ja tänään aiheenamme on suomenkielisiä sanoja, joita suomenruotsalaiset sekoittavat mukaan, kun ne puhuu ruotsia. Joo. Ja nyt siis riippuu vähän siitä, että missä asut. Jos asut paikkakunnalla, jossa enemmistö puhuu suomea, niin todennäköisesti sekoitat omaan kieleesi suomenkielisiä sanoja. Mutta jos asut paikkakunnalla, jossa on enemmistö ruotsia, jossa ei ehkä kuule ollenkaan suomea, niin silloin et ehkä käytä ollenkaan suomenkielisiä sanoja. Kun puhut ruotsia. Mulla on esimerkiksi kaveri, joka asuu Ähtäävässä Pohjanmaassa. Maalla. Okei, Pohjanmaalla. Ja siinä on kyllä ruotsinkielinen enemmistö, että joku 90% puhuu ruotsia. Joten hän ei käytä melkein ollenkaan mitään suomenkielisiä sanoja, kun hän puhuu ruotsia. Joo. Koska hän ei niinku kuule niitä ollenkaan. Niin, luonnollisesti joo. Mutta me, Joey, sinä ja minä, me tullaan Sipoosta, joka on niinku aika lähellä Helsinkiä ja niin edelleen. Ja vaikka oli ruotsinkielinen enemmistö, kun oltiin pieniä, niin nyt on vain niinku 1/3, joka puhuu ruotsia. Joo. Joten me kuullaan aika paljon suomea. Ja siksi myös käytämme aika paljon suomenkielisiä sanoja, kun puhumme ruotsia. Joo. Sen huomasi kyllä jo koulussa, että siellä oli paljon sellaisia kaksikielisiä ihmisiä, jotka puhuivat paljon suomea koulussa, vaikka oltiin ruotsinkielisessä koulussa. Joo. Että silloin tulivat jo suomenkieliset sanat mukaan, vaikka meidän niin kuin ystäväpiiri on aika ruotsinkielinen. Se. No miten paljon sä sanoisit, että sä käytät suomea sun ruotsin kielessä? No mä sanoisin, että melko paljon. Mm-hmm. Ja mä ajattelin aloittaa nyt tällaisella pienellä tarinalla mun lapsuudesta. Ihan niin kuin alusta. Koska mun äiti on kertonut, että ennen kuin mä niinku osasin suomea, niin mä keksin mun oman suomen kielen. Eli se kuulosti ihan suomen kieleltä, mutta ei tarkoittanut mitään. Okei. Ja hän sanoi, että esimerkiksi kun me oltiin asuntovaunulla jossakin, niin siellä oli lapsia leikkimässä hiekkalaatikolla. Ja mä halusin niin kovasti mennä heidän kanssa leikkimään, mutta he puhuivat suomea. Joo. Mutta näköjään se ei haitannut mua. Mä menin sinne puhumaan mun keksittyä suomen kieltä. Mutta mitä ne sanoi? En mä tiedä. Mä olin siis niin pieni, että en mä mitenkään voi muistaa sitä. Mutta kuitenkin äiti sanoi, että se oli aika niin kuin ihmeellistä kuulla just sellaista, että se kuulostaa ihan suomen kieltä, mutta ei tarkoita mitään. Ja sä sait leikkiä niiden kanssa? Sain leikkiä niiden kanssa, joo. Leikki niin kuin kielellä. Joo. Ja sit meillä on perheessä yksi sellainen ilmastointi. Ilmaisuus. Okay. Meillä on perheessä sellainen ilmaisu, joka tulee siis siitä, että mä keksin vähän omiani, kun oliko se nyt isä, joka oli käymässä jossakin, niin mä kysyin häneltä, kun hän tuli kotiin, että mitäs kuussas sano? Mitäs? Kuussas sano. Eli se tarkoittaa, että mitä he sanoivat siellä, missä juuri olit. Ei se tarkoita oikeastaan mitään. Se oli vain sun keksi. Ja mä keksin sen. Ja sitä käytetään vielä mun mielestä siitä, että mitä he sanoivat siellä, missä olit juuri käymässä. Mitäs kuussas sano? Okei. Se voi olla joku uusi tommonen, mikä se on? Sanonta. Joo. Uusi sanonta. Joo, mutta siis mä kyllä nyt aikuisiässä myöskin sekoitan aika paljon suomenkielisiä sanoja mun ruotsiin. Ja suomenruotsalaisillahan tietysti on just näitä perussanoja, joita tulee sekoitettua. Mm-hmm. Mutta mulla on kyllä paljon muita sellaisia, jotka ei ehkä muut niin paljon käytä. Ja joo. Mites sit sulla? Miten paljon suomenkielisiä sanoja sä käytät Ruotsissa? No ei ehkä yhtä paljon kuin sinä. En sanoisi kyllä, että sä puhut niin paljon suomea. Ei ainakaan mun kanssa, kun sä puhut. Se riippuu myös vähän, kenen kanssa puhuu. Joo. Kyllä tulee silloin tällainen tommosia, että oho, nyt oli joku uusi tommoinen, että en ole. Mä yritän pitää niin kuin mun ruotsin kielen niin
ruotsinkielisenä kuin mahdollista. Niin, joo. Ja sähän osaat enemmän kuin minä, joten sä ehkä siksi myös käytät enemmän kuin minä. Ehkä. Mutta mä sanoisin, että mä sekoitan kyllä sekä englantia että suomea. Joo, englantiakin tulee, joo. Totta. Varsinkin tommosia, joita ei niinku ole, tai jos ei ole niinku hyvä muutosvaiheet ruotsiksi. Mikä on vastakohta? Ei. Mikä muutosvaiheet? Vastine. Eli jos ei ole hyvä vastine ruotsiksi, niin tulee kyllä suomeksi tai sitten englanniksi. Joo. Mutta myös vaikka on hyvä ruotsinkielinen vastine, niin kyllä joskus voin kuitenkin tulla suomeksi tai englanniksi. Ja varsinkin kun asuin Ruotsissa vähän aikaa sitten, noin 4 vuotta, niin siinä tietysti huomasin, että nyt haluaisin sanoa tätä, mutta en voi, koska se oli suomenkielinen sana, ja ne tietysti eivät ymmärrä. Joten, joo. Mä sain tuommoisen filterin. Mikä on filteri? Onko se filteri? Ei. Joo, no filteri ehkä. Joo. Tuommoinen Suodatin. Suodatin? Mikä hieno sana. Puriktit, onko se? Suodatin on filter. Okei, mä haluan kahvisuodatin. Joo. Kahvin suodatin. Kahvin suodatin ehkä. Okei, hyvä. Niin, sain tämmöisen suodattimen. Eli kun mä halusin puhua ruotsalaisten kanssa, niin se suodatin pysäytti jotkut sanat. Joo. Ja se suodatin on kyllä, kun mä muutin takaisin Suomeen, niin kyllä se oli vieläkin siinä. Joo. Joten oli vähän niin kuin, en mä tiedä ärsyttävää, mutta vähän niin kuin, että koska halusin vain puhua vaikka sun kanssa. Joo. Mutta tuli niin kuin semmoinen, että en voi sanoa tätä. Juu, kyllä voin sanoa tätä. Joo, ihan osaa suomea. Mutta joo, vähän hankalaa Ruotsissa, mutta meni hyvin kuitenkin. Tai miten paljon sanoisit, että mä käytän suomea nyt? Et sä kovin paljon käytä mun mielestä. Ei. 1 sana silloin tällöin. Joo. Mutta löytyyhän niitä sanoja just, joita suomen ruotsalaiset yleensä käyttävät, ja niitähän säkin käytät. Voidaan mennä ne läpi. Käydään niitä läpi, joo. 1 tosi tavallinen sana on kyllä kiva. No kiva. Kiva. Joo, se on niin perussana, että hoho. Että hoho. Joo, kiva. Jättekiva. Jättekiva. Det var jättekiva igår. Oli tosi kiva eilen. Ja taivutaan myös sitä. Eli igår var det kivogare. Joo. Idag är det kivogast. Joo. Eilen oli niin kuin kivempi ja tänään on kivoin. Kivointa. Kivointa. Joo. Ja se on aika hassua mun mielestä, että no tietenkin se tajutus tulee, koska muuten emme voi käytä sitä, mutta se on aika hassuakin. Ja sitten myös juttu. Eli kun puhutaan ihan jutuista, ne vaan kiva juttu. Ne vain kiva juttu. Se oli kiva juttu, joo. Muuten sanoisi ehkä sak. Tai grei. Mutta juttu on sellainen niin kuin yleistävä. Ja. Joo, se on hyvä sana ja se on myös kivaa sanoa. On kiva. Juttu. Roskis on tavallinen, tietysti. Joo. Muuten se oli skrepkori. No, se on outo sana, en mä halua sanoa skrepkori. Ja myös rosk, eli vaan niinku roska. Niin, joo. Setteni roskis. Laita sen roskikseen. Joo. Setteni roskis. Ja sitten tietenkin vessa. Juu. Se oli tommonen sana. Halusin käyttää sitä niin paljon Ruotsissa, että mä käyn vessassa. Ja Fapo vessaan snabbt. Mutta ei ne tietää, mitä vessa on. Joten mun piti käyttää tuua tai tuolet, joka on niin outo mun suussa. Gorpotuua. Niin, en mä halua sanoa niin. Mutta oli vähän pakko. Joo. Tai sitten mä sanoisin vessa ja ne näyttivät ihan kysymysmerkiltä. Joo. Että minne sä meet? Niin, minne sä meet? Ja myös paikka. Paikka on aika tavallinen. De vain kiva paikka. De vain kiva paikka. Tämä kiva on kyllä mukana paljon näissä lausissa. Mutta se on niin kiva sana. Se on kiva paikka. Kiva paikka, joo. Ja sitten tietenkin kaveri. Juu. Sä oot mun kaveri. Du är min kaveri. Du är min kaveri. Du är min niin kuin komppis, kuten tai Ben. Mutta kaveri niin kuin
oi, mitä haluan sanoa nyt, Joey? Se niin kuin, det flyter på bra. Se sulavasti, en tiedä. Okei, whatever. Kaveri. Mutta se on nopea. Kaveri on myös sellainen sana, jota taivutetaan. Eli on tää kaverina. Minä kaverin. Ja foodit me minä kaverin. Mä lähdin sinne mun kaverien kanssa. Joo. Ja karkki. Karkki on tavallinen. On tavallinen, joo. Joo. Goodis. Kyllä mä sanon myös goodis. Joo, no mä en kyllä koskaan sano goodis. Onko se ihan niinku foreign sun suus? Joo. Mikä on foreign? Vieras. Se tuntuu vieraalta mun suussa. Okay, joo. Sanoa goodis. Mutta karkki tuntuu myös sellaiselta sanalta, joka tarkoittaa enemmän just näitä hedelmäkarkkeja, eikä niin paljon suklaata. Et mä puhun niinku suklaasta erikseen ja sitten karkit erikseen. Onko sama juttu goodis, jos sanot goodis? Että goodis on vain ne hedelmäkarkkit? Enemmän kyllä joo, mutta goodis tuntuu enemmän ehkä sellaiselta, että kaikki on siinä samassa. Eli makeiset voi olla kaikki? Joo, makeiset on niinku kaikki, mutta karkit on just ne hedelmäkarkit ja lakut ja salmiakit ja sellaiset, ja sit suklaa. Joo. Ja vilha karkki. Mä haluan karkkia. Joo. Karkkidag. Karkkidag, joo. Karkkipäivä. Muita tommosia tavallisia voi olla esimerkiksi akku. Akku, joo. Kun puhutaan niin kuin puhelimesta, niin log-akku tai liiteakku. Joo. Vähän akkua. Mutta joo. Leekai muta. Juu, leekai muta. Leikkiä mudassa. Joo. Ja hurja. Mä käytän hurja kiva. Ne vaan hurja kiva, juu. Siis mä käytän aika paljon hurjaa. Hurja juttu. Hurja juttu ja hurja kiva ja hurja, niin kuin, joo, en mä tiedä. Teva hurja kiva on kyllä tosi tavallinen lause. Joo. Krapula sanoo ehkä. Se ei ole niin tavallinen meidän suussa. No joo, kun meillä ei ole varmaan koskaan ollut krapulaa. Ei, koska emme juo. Mutta kyllä mä oon kuullut, että on krapula ja krabbis. Krabbis, joo. Krabbis on tommonen niin kuin ruotsiksi tehty. Joo, voi sanoa joo. Joo. Mulla on krabbis. Tai jaha krabbis. Joo. Muuten se olisi baksmella? Joo, baksmella ja bakis. Bakis, joo. Ja se kuulostaa todella jotenkin ruotsalaiselta. Joo, ei me sano niin. Toinen tavallinen on lippis. Lippis, totta. En mä sano kips. Kips. Joo, kips on niinku se oikea sana, mutta kips. Joo. Ne! Lippis on kyllä se. No en mä koskaan sano lippalakki, mutta lippis. Joo, lippis on. Joo, vaarimin lippis, missä mun lippis on. Joo. Ja Wilhelmin lippis. Haluan mun lippikseni. Ja lippikseni, joo. Toinen sana, mä en onks tää nyt näin? Paija. Tuleeko se paijata? Joo, kai se nyt siitä tulee. Että saanko paijata sun koiraa, joo. Niin, koska ruotsiksi sanotaan vain paija. Ja se on vähän ongelmainen sana. Koska jos sanot Ruotsissa, että hei, får ja paija din hund. Eli saanko paijata sun koiraasi? Niin kuulostaa sillä, että haluat rikkoa hänen koiransa. Että saanko rikkoa sun koiran? Joo, koska paija on siinä just se, että rikotaan. Joo. Siinä sanoo klappa. Klapparin hund, joo. Mutta se on niinku... Niin se on taputtaa jotenkin. Vähän outo sana. En mä halua sanoa, että mä haluan kun taputtaa. halutaan niinku smeekata. Niin, mä haluan smeekata. Mut smeekata kuulostaa niin jotenkin sensuellilta. Joo, mutta siksi paija on se. Paija on hyvä sana. Se on hyvä sana, joo. Saanko paijata ja paijadin hund? Toinen sana on, siis jos otat pikku ja sitten sanot liite, eli vähän, niin pikuliite. Pikuliite, joo. Pikuliite, joo. Eli tosi vähän. Joo. Pikuliite, ja vill ha pikuliite mera vatten. Haluan ihan vähän vettä lisää. Joo. Pikuliite. Sitä mä kyllä sanon, varsinkin kun olin pieni, niin mä sanon. Pikuliite ja vilha pikuliite mera. Tai pikiliite. Pikiliite on pikiliite. Ok myös. Joo. Yksi sana, jota mä käytän aika paljon, ja en edes niin kuin mieti siitä, koska se tulee vain niin
äkkiästi, ei voi sanoa niin nopeasti. Se on sana ei ku. Mä sanon bla bla bla, ei kun nei, bla bla bla. Joo, totta, niin sä sanotkin. Eli laitan sen nei, se ei niinku siihen mukaan. Ei kun nei. Jag vill dit. Ei kun ei, jag ska ju dit. Haluan sinne. Ei kun ei, mun piti mennä tonne. Mutta sä et ehkä käytä sitä. En sanoisi, että mä käytän ei. Ei kun. Joo, ei. Ei kun ei. Ei kun ei. Ei kun et. Okei. Okay. Joo. Ja toinen juttu, jota mä sanon aika paljon, on siis. Joo. Ja voin yleensä myös laittaa siihen mukaan va. Siis va. Siis va. Joo, se on todella Gabinen lausunto. Siis va. Siis va. Eli siis mitä. En sano siis mitä tai siis tä tai siis hä. No, en ainakin luule niin kun puhun ruotsia. Mutta siis va. Mutta sanon myös alltså va. Joo. Also va. Also vado. Eli siis va. Siis mitä. Joo. Mutta se siis tulee kyllä. Se on niin pitkä. Siis va. Joo, sen voi vetää pitkäksi, kun miettii vähän sille, että Kyllä se also voi myös tulla pitkäksi, jos also va. Joo, pitää vetää vähän. Sellainen sana, mitä mä luulen, että me myös molemmat käytetään, on muka. Juu. Tai mukamas. Juu. Ja sillä ei ole hyvä vastine ruotsiksi. Ei ole hyvä. On niin sopiva sanoa, että no muka. Joo. Ede muka so. Oliko muka niin? Det är det nu faktiskt på det viset. Joo. Påstår du att det är så. Mutta ne eivät... Ei sovi suuhun yhtä hyvin kuin muka. Muka on tosi... Ja kun sitä voi käyttää niinku yksin myöskin, että muka. Toinen sana, jolla ei ole mun mielestä hyvä vastine, on hyppyri. Hyppyri, joo. Voi sanoa gupp, mutta se on joo, niinku... mutta ei, se on ihan sama juttu. Onko se tössy? Gupp. Joo, ehkä. Ainakin liikenteessä. Joo, liikenteessä se on gupp kyllä, tai tössy. Mutta hyppyri on niinku semmoinen kiva. Silloin niinku lentää. Joo. Rakennetaan hyppyreitä eikä guppar. Ja vill ha en hyppyri, vi lagar en stor hyppyri. Joo. Iso hyppyri. Rakennetaan. Hyppyri. Se on kiva sana myös, hyppyri. On. Se voi olla joku bändin nimi tai hyppyri tulee lavaan. No joo. Lavalle. Joo. Toinen sana, jota mun mielestä ei ole hyvä vastine ruotsiksi, on koppi. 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 Joo, ota koppi. Voi sanoa niinku liira, mutta se on vain niinku, kun pelataan pesäpalloa. Tai joo. Se ei ole niinku sama juttu. Liira ja tog liira. Eli jag fick fast den, jag fick tag i den. Jotain semmoista. Mutta kyllä se koppi, ota koppi, koppi. Joo. Niin se on hyvä sana. Totta. Sellainen, mikä myös on vaikea jotenkin ruotsiksi, mikä on parempi suomeksi, on kuulemma. Mitä mä käytän aika paljon. Joo. Se on kuulemma näin. Det kuulemma på det här viset. Koska ruotsiksi se on enligt hörsägen, mikä kuulostaa niin vanhanaikaiselta jotenkin. Enligt hörsägen. Joten mä käytän kyllä kuulemma ihan sellaisena. Ehkä voi sanoa tydligen tai jotain. Tydligen, joo. Se ei ole ihan sama juttu, koska kuulemma on just sitä, että sä oot ehkä kuullut sen. Joo. Precis. Näemmä on myös vastine silloin sä oot ehkä nähnyt sen. Mutta näemmä. Mutta sitä mä en käytä yhtä paljon kuin kuulemma. En edes tiennyt, että se on sana. No nyt sä opit. Näemmä. Joo. Ja kuulemma. Mutta ne tarkoittavat sama. Ne on, joo, melkein sama asia. Ja kuulemma. Joo, se on hyvä. Mä käytän myös paljon hahmottaa. Eli niin, milloin? Ei mun kanssa. No ehkä ei sun kanssa niin paljon, mutta siis se tarkoittaa, niin kuin, että uppfatta. Jos sulla on joku sellainen iso kokonaisuus, niin mä voin hahmottaa, miltä se näyttää. Niin kuin vähän niin kuin, tänka dig, visualisera, uppfatta. Mutta se on just se, että hahmottaa kuulostaa niin paljon paremmalta, koska se kuulostaa just siltä, että sä näet sen hahmon jotenkin. Ja mä käytän sitä todella paljon. Ehkä en ole käyttänyt koskaan sun kanssa, mutta musta tuntuu, että mä käytän sitä paljon. Eli ruotsiksi sanoisit
Uppfatta. Ei kun ei, mutta kun puhut ruotsia, mutta käytetään Niin, sanaa hahmottaa. Att jag kan inte riktigt hahmotta det här nu. Du kan inte hahmottaa. Mm. Interesting. En muista, että olen kuullut, kun sä olet sanonut niin, mutta en mä tiedä, ehkä olet. Nyt toinen. Olet. Sama myöskin ehkä nimenomaan, mikä tarkoittaa precis. Precis, joo. No nimenomaan. Ja se on myös sellainen, joka se niinku kuulostaa jotenkin paremmalta kuin että sä no precis. Kyllä mä sanon myös precis. Mä sanon precis niin Joo, sä sanon paljon, että precis ja exakt. Exakt. Precis. Nimenomaan. Nimenomaan. En mä sano niin, mutta sä ehkä. Mä käytän sitä kyllä jo. Joo. Ja yllyttää. Ei tule käytetyksi niin paljon, koska se on sellainen sana, jota ei nyt yleensä tarvitse käyttää, mutta se tarkoittaa ruotsiksi niinku sporra, egga, reeta. Että sä niinku haluat, että joku toinen tekee jotain. Miten se nyt sanoisi? Me puhutaan usein sun miehestä, että häntä voi helposti yllyttää tekemään asioita, koska hän on sellainen, että hän haluaa tehdä juttuja, koska hän haluaa saada reaktioita ihmisiltä. Et silloin hänet voi yllyttää tekemään jotain vähän tyhmää. Aha. Niin mä voin ruotsiksi sanoa, että det är roligt att yllyttää honom. Se ei ole sama kuin yllättää. Niin. Et se pitää muistaa se ero. Yksi kirjain. Joo. Aina. Mutta yllyttää, joo. Mä tykkään siitä sanasta. Paremmin kuin ruotsinkielinen vastine. Ei kiva, että yllyttää honom. Hänelle yllyttää. Okei. Sellainen sana, mikä tulee myös käytettyä ehkä eniten mun työssä, on keikka. Juu. Mä faa på keikka. Mennään keikkaan. Joo, kun mä käyn ajamassa bussia, niin mä käyn keikalla. Joo. Mut keikkaahan käytetään myös esimerkiksi kun jollekin konsertille. Jonkun bändin keikalle. Että sitäkin, mekin käytetään. Vi far på keikka. Vi far på keikka, joo. Se onkin aika tavallinen sana. Joo. Pari sellaista sanaa, mitkä myös varmaan on, jotka on aika yleisiä, on kasa. Joo! Sturkasa. Sturkasa, joo. Iso kasa. Ja sitten sori. Sori, of course. Niin, sorihan on kyllä tavallinen suomenruotsissa. No sori nyt hei. No oi se oli. Et kuulostanut siltä, että sä olit niin kuin sori, mutta okei. Sä olit sori. Ei voi sanoa niin. Olit pahoillasi. No joo. Sori joo. Hei sori, mutta blablabla. Ruotsissa sanotaan kyllä sorry. Sorry joo, totta, mutta täällä on vähän niin kuin suomalaisempi sana tai tapa sanoa sitä. Sori, hei sori nyt vaan. Sori nu bara, men blablabla. Joo. Oi sori ja soint dig. Oi sori joo, ursäkta ja soint. Oi sori. Joo. Yksi sana, jota en tiedä, jos käytän sitä niin usein, mutta joskus on mömmö. Mömmö, joo. Se on hyvä sana. Äcklig mömmö av allt möjligt. Siinä on niinku ällöä mömmö. Ja sössö. Ja sössö. Mömmö ja sössö. Mömmö ja sössö. Mutta ne on aika kivoja. Niin mutta se kuvailee tosi hyvin kyllä sitä, mitä se on. Just sellaista. Semmoinen mömmö. Mikä se olisi ruotsiksi? Smörja. Smörja on hyvä. Ehkä joo. Siinä oli niin paljon konsonantteja. Smörja. Smörja. Okei. Okay. Joo, smörja. Men nää sössöjä mömmö on kivogare. Ne ovat kivogare. Toinen on huti. Huti. Meni huti. Niin kuin, tai de fulite huti. De fulite huti. Joo, meni vähän huti. Mitä sanoisin ruotsiksi? Että miss? De missa. De missa. Mutta ei se kuulosta yhtä hyvältä. Mutta huti on niinku vähän niin, se meni. Ja toinen on meni jo. De for redan. Voi kyllä sanoa de for redan ruotsiksi, mutta meni jo. Kyllä mä sanon meni jo. Joo, niin mäkin sanon. Meni jo. Voi. Jos kyllä mä sanon usein kotona, kun me istutaan miehen kanssa tietokoneen ääressä, niin usein se, joka nousee tekemään jotain, niin saa hakea vettä. Mutta joskus hän kysyy niin myöhään, että saisinko mäkin vettä, niin mä sanoin, että meni jo. Joo, meni jo. Nu hämtar jag den. För sent. Beforen. Meni jo, se on hyvä. Okei, mä en käytä tätä. Ja se ei ole niin kiva sana. Mutta ripuli.
Se on siis diarree Joo. ruotsiksi. Se on niin kuin, aika kaunis sana. Diarree. Se on vähän kuin, niinku, kuin joku, en mä tiedä, joku Ranskalainen. diarree. Suoree. Niin kuin. Joo. Diarree. Aika hieno sana, mutta joo, ei niin hieno merkitys. Mutta niin, ripuli voidaan kyllä sanoa ruotsiksi. Ja mun mies sanoo yleensä rippe. Joo, totta. Et jaha, puhutaan rippe. rippestä. Ja hadde rippe. Mulla oli ripulia. Joten joo, mutta mä sanon sitä kaunista. Diarree. Kaunistelet vähän sitä. Joo, diarree. Ja hatte lite diarree. Wow. Mulla oli vähän ripulia. Ei oo yhtä kaunis. Mutta ei ole pakko olla kaunis, koska se ei ole niin kyllä kaunis juttu. No joo, okei. Sellainen lausahdus, mitä mä käytän paljon, on mitäs. Mitäs? Niin kuin just, että jos tapaa jonkun, niin mä voin kysyä, että no mitäs? Vain Joo. se. No se riippuu vähän, että keneltä mä kysyn, mutta jos se nyt on joku mieshenkilö usein kyllä, koska ne on vähän sellaisia chillimpiä, Yeah. niin voi kysyä, että no mitäs mies? Kysy mun kissalta, että mitäs mies? Sun kissalta? No mitä se vastaa? Hirveästi vastaamassa, mutta mä voin just kysyä, että no mitäs? Niin No silloin mitäs? tietää, että kysyy, että no miten voit, mitä on tapahtunut viime aikoina, niin kuin sellainen What's up? että yhtenäinen sana kaikille näille pidemmille lauseille. Ei ole ehkä hyvä vastakohta ruotsi, koska mä sanon myös what's up. Joo. Aina. What up? What up? Se on käypinen lausahdus myös. What up? Joo. Mutta mitä mä sanon? Hur går det? Joo. Hur är det? Joo. Hur mår du? Mutta se on myös vaikea, siis kysymys, johon on vaikea vastata. Kun joku kysyy, että what up tai mitäs. Niin No se on tässä? niin yleinen jotenkin kysymys, että sanonko nyt, että miten voin, mitä on tapahtunut, vai mitä, Vai mitä söin tänään. Niin, Siis- eli, vai oliko se vain tommonen niinku hei? Niin kuin ne kysyy Englannissa, että How do you do? niin. How do you do? Niin. Joo, totta. En mä tiedä. Joo. Saat itse valita, mitä Saa haluat valita, joo. vastata. Toinen sana, joka oli tosi tavallinen, kun olin pienempi, mun sisaruksien kanssa, eli mun veljeni. Veljieni kanssa Joo. oli varad. Mm. Eli sanasta varattu, Joo, totta. vähän niin kuin ruotsinkielisempi sana varad. Den är varad. Den är varad, tai sitten verbinä, että jaha varaden där. Joo. Fram- Sitä, joo. Ja sitten fram, den är varad. Joo, ei kyllä, en koskaan sanoisi, että jag har reserverat den där. Tai paksa. No paksa, joo. Joo, ruotsissa No, sanotaan paksa, tai ehkä myös ehkä myös suomenruotsalaisena, mutta Voi olla. mä en kyllä sano Joo, paksa. en mäkään. Mä sanon kyllä vaan varad. Den är varad. Joo. Toinen sana on perus. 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 Ihan perus. Joo, ihan perus. Det var en helt perus dag idag. Niin kuin basic. Joo. Tai mitä sanoin silloin? Grundläggande. No ei grundläggande. Niin, mutta sillä ei ehkä ole niin hyvää vastinetta. Vanlig. Tai en mä tiedä. Tavallinen, joo. Joo. Mutta perus. Helt perus. Helt perus. Det var helt perus. Toinen sana on kura. Siis kurakläder. Kura, joo. Kurabyxor. Mm. Kura, niin kuin, mikä kura edes on? Niinku, vähän sama kuin muuta. Jaha. Niinku smuts, jotenkin Smuts. jokin sellainen mutainen lika. Mun mielestä. Niin. Mutta jos on kurainen sää, niin silloin varmasti sataa ja on aika mutainen maa. Joo. Eli sanotaanko kuravaatteet? Kuravaatteet, joo. Eli se vaatteet on niinku kläder, mutta Joo. se kura on kyllä kura. Mm. Kurakläderna. Se, että kurabyxorna på. Kurabyxone on se. Kurabyxor. Juu. Galjoonbyxor. Eikö se ole? Vai oliko se galuun? Galloonbyxor. Joo. No en mä kyllä sano niin, mä sanon kyllä kura. Juu. Kurabyxor. Kurabyxor. Mm. Sitten mulla on myös sellainen sana, jota en
usein käytä, mutta joka mun mielestä on jotenkin tuntuu paremmalta sanoa suomeksi. En ole varmaan käyttänyt sitä sun kanssa välttämättä, mutta se on hallussa. Ja hallussa. Ja hardenu hallussa. Ja homma hallussa. Ja hardeliksi on under control. Mutta se myös kuvailee jotenkin laajemmin mun mielestä sitä. Yes. Hardelix on, ja kan det här, jag har gjort det förut, jag har det under kontroll. Jotenkin hallussa, jotenkin. Hanskassa. Joo. Joo. Et ole käyttänyt sitä mun kanssa. En ole välttämättä. Mutta töissä mä kyllä käytän. Joo. Mulla on joku reitti hallussa. Okej. Jag har nog det hallussa den här keikkan. Hei, ni behöver inte oroa er. Okei. Ja sitten sellainen todella lyhyt juttu, jota mä mun miehen kanssa käytetään, on kö. Siis niinku, ihan erikseen silleen, että ensin kysyy jotakin ihan tavallista ja sitten jos haluaa vielä niinku korostaa sitä, että mä kysyn nyt todella tätä sinulta, niin me sanotaan vielä sitten, että kö. Ihan kun se olisi niin osa-asota. Joo, että mä voin esimerkiksi kysyä, että har du gjort det här redan? Kö. Riktigt? Esimerkiksi. Sanotaanko niin? No me saatetaan sanoa, ei me kovin usein, mutta joskus tulee käytettyä, että silloin kun haluaa, että haluaa jotenkin kö. Jos joku ei vastaa ihan heti. Niin haluaa se oli kysymys. Niin. Kö. Okei. I like it. Tykkään. Kun asun Ruotsissa, niin huomasin, että meillä on myös tommosia finlandismeja, eli tommosia niin kuin ruotsinkielisiä sanoja, mutta jotkut niistä olivat niin kuin suoraan käännettyjä. Joo, niitä Suomesta. Joo. Joten en myöskään voinut käyttää niitä siinä. Kuten esimerkiksi skyddsväg, eli suojatie. Joo. Ne sanoo Ruotsissa övergångsställe. Ja. Se on aika pitkä sana. Se tarkoittaa siis, että kävellään, paikka missä kävellään yli. Joo. Övergångsställe. Mutta kyllä skyddsväg se on niin nopeampi sanoa. Kyllä mä haluaisin sanoa niin, mutta kun kysyin mun ruotsinkieliseltä kaverilta, että mitä luulet, että skyddsväg tarkoittaa, niin hän sanoi, että ehkä se on joku tommoinen utrymningsväg tai tommoinen niin kuin exit niin kuin tommosessa isossa talossa, että nyt on joku tilanne, nyt mennään niin kuin suojatien niin kuin kautta ulos. Se on ihan loogistakin. Joo. No miksei, mutta ei. Ja sitten myös batong. Batong? Eli suomeksi sanotaan batonki, ja suomen-ruotsiksi sanotaan batong, mutta Ruotsissa ne sanoo baguette. Baguette, niin totta. Ranskalainen baguette. Ja baguette. Eli jos sanot batong, niin se on vain tommonen poliisi. Niin, sellainen, ase. Joo. Onko se myös batonki suomeksi? En tiedä. Googlataan. Pamppu, joo. Googlen mielessä se on pamppu. Joo. Eli Ruotsissa batong on pamppu, mutta suomenruotsiksi batong on patonki. Joten on vähän niin kuin, että mä haluaisin ostaa batongin. Niin ne ovat vähän niin kuin, että jag vill köpa en batong. Va? Vad säger du? Vad är det du vill ha? Ja sitten myös toinen esimerkki on franskis. Jos haluan ostaa ranskalaisia, niin Suomessa sanoisin, että jag vill köpa franskisen. Joo. Stora franskisen. Mutta ruotsiksi pommes frites. Siis Ruotsissa. Joo, pommes frites. Tai sitten pommes. Pommes. Joo. Jag vill ha pommes. Pommes. Mutta se on aika kiva sana. Kyllä sanoa. Pommes. Mä haluan ostaa pommes. Pommesta. Pommeksia. Pommeksia. Ja myös kokis. Ruotsissa Cola. Cola. En mä voi sanoa kokis siinä. Joten joo, stor cola, stor pommes frites. Eikä iso stor kokis, stora franskisarja. Ei. Nope, no can do. No juu, kyllä löytyy muitakin, mutta nämä ovat nyt jotkut. Eli ei kaikkea nämä, mutta jotkut näistä me siis itse käytämme. Ja jotkut käytetään yleisesti Suomen Ruotsissa. Joo. Tai laajasti. Sanoisin kyllä, että täällä etelässä, niin
sekoitetaan enemmän suomea niin kuin mukaan. Joo. Puhutaan ruotsia. Varmaan vieläkin enemmän Helsingissä. Joo. Luulisi. Joo, kyllä luulisin näin. Ja jos kuuntelijoilla on omia kommentteja tästä, niin ihan mielellään saa lähettää meille. Joo, ja voitte kertoa, mitkä sanat te käytätte. Ja jos me olemme sanoneet jotain väärin tai jotain, niin kertokaa. Voitte lähettää meidän kommentteja ja viestejä esimerkiksi meidän Instagramiin, joka on suomeksipodi alla. Tai sitten meidän sähköpostiin, joka on suomeksipodi@gmail.com. Myös alla. Tai sitten meidän YouTube-kanavaan, joka on suomeksipodi. Ruotsalaisella olla. No joo. Okei, mutta hei, oli kiva vähän kuunnella mitä sä käytät. Ja kun mä en oo mukaan, niin sä käytät ehkä enemmän suomea. Sunne. Mutta kyllä säkin näköjään käytät paljon myöskin. No kyllä mä käytän, joo. Silloin tämän niin tulee. Tulee käytettyä. Tulee käytettyä, joo. Ja on ihan kiva kyllä, että kuulee, että hei, sä tuut niinku Suomesta ja siksi sä puhut vähän suomea. Joo. Mutta tietysti jos kirjoittaisin jonkinlaisen akateemisen tekstin, niin silloin tietysti kirjoittaisin pelkästään ruotsiksi. Joo. Juu, mutta hei, tämä oli tässä. Kiitos, että kuuntelitte. Joo, ja voitte myös lähettää meille ehdotuksia, jos on jonkinlainen aihe, jota kiinnostaisi. No, mutta hei, mukavaa viikon jatkoa teille. Moro! Moikka!